Kuu
Kello 16. Alkavassamien 60-vuotiaiden korkkasyvyssä mukana Reijo Hällinen Tammasen Raske ja Hannu Rantatalla Kyske. Samaan aikaan sama paikka hyppää myös vielä 65-vuotiaiden korkkasyppy. Ja siinä mukana Pelinousiainen kuntapiirra Osmo Koivisto kuntapiirra Hannu Soitu kuntapiirra Jorma Riitala Roten Voima ja kuntapiirra Ari Aaltola, Helsingin Kisaleijot ja Matti Nieminen, Helsingin Kisaleijot. Vuoro sanoveteen asetteen 10. Ykköstä rata 2 Karo Viiru ja Natala Jana 3. Riitta Rappia, Julien Ylen Surreil 4. Anina Mäkinen, Laatu Sport 5. Heidi Antila, Etelä-Pohjanmaan urheiluveteraani 6. Johanna Helmi Saarupa, Jyväskylän Kekka-urheilijoittaja 7. Jaana Viikonen, Perminen Riitta Rappi, Heidi Antila ja 6. Anina Mäkinen.
io Sieltä löytyy tuolla tapahtumatorilla myös Fortnixerin paikka,
ja siellä sitten taas on myynnissä tehtiin teepaikkaa 5 €. Samassa paikassa Kivikon Harri lupaa myydä yleisen esityspiikkarin hintaan 60 €. Ja noiden piikkareiden on normaalilta 149 €. Vielä tapahtuvilta löytyy isäkioski ja siellä sitten myynnissä makkaraa ja munkkeja. Kahvin kerran munkkeja on muuten itse tehty erittäin hyvin. Kyllä vaan kannattaa käydä tapahtumatorilla sen, mitä omilta urheilulta toimisia tehtäviä tai urheilun katsomisella ei. Naiset 35-100 metriä alku edellä, ykköskerässä rata 3, Anu Siltala, Lahti Sport 4, Jan Saarisilta, Jyväskylän kenttäurheilija 5, Anu Perälä, Oulun Kyhintö 6, Vilmi Vähäkangas, Keravan urheilija ja 7, Laura Nurminen, Janakalan Jana. Kaikissa urheilussa yhteisö ja kumppanit ovat tärkeitä, niin myös näissä aikuisurheilun SM-kilpailuissa. Haluamme erityisesti kiittää Turun kaupunkia tuesta. On ollut suuri ilo tehdä yhteisöä palvelun yhteisövaalien kanssa. Ja kiitämme myöskin Veikkausta. Kannattaa veikata, eli käyttäkää Veikkauksen palveluja. Anu Siltala, ykköterässä nopeili 13.71, toinen Jaana Saarisilta 14.11, kolmas Laura Nurminen 14.15, neljäs Vilmi Vähäkangas 14.40 ja viides Anu Perälä 14.66. Thank you.
Naille 35 vuotta 100 metriä alkuerän 2. Rata 2 Liina Säteri, Jyväskylän kenttäurheilija. 3 Sanna Erkinheimo, Aave Nahkera. 4 Karoliina Ahta, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija. 5 Leena Laine, SUIA. 6 Satu Halla, Lahti Sport. 7 Anni Kekolahti, Oulun Tyri. Ja näin ollen naiset 35 sarjan 100 metrin loppukilpailussa kello 19 ja 10 juoksevat Sanna Erkinheimo, Lahti Ahkera, Anu Siltala, Lahti Sport, Leena Laine, Esku IM, Jaana Saarisilta, Jyväskylän kenttäurheilija, Laura Turminen, Janaskalan Jana, Virpi Vähäkangas, Keravan urheilija, Anni Kekolahti, Oulun Pyrintö ja Anu Perälä, Oulun Pyrintö. Ihan katos sullakaan. Joo. Ei oo. Tossa. Siinä näiden kisojen raamatussa, eli käsiohjelmassa. Ei nyt, nyt sada. Aikataulussa seuraavaksi naiset 30. Tossa suora päällä, kun menos koko ajan. 70 nämä sarjat. Että penkki alle rupeaa. Ei ole sarma yhteistyötä. Eli juostaan sitten suoraan loppukilpailuna loppukilpailun aikataulun mukaisesti. Ja 30 sarja, niin se on ihan viimeisenä oli ne 65 vuotta 30 100 metriä. Just. Meitä oli aika monta tässä näitä alkuja. Joku oli peruttukin. Okei. Sitten alusta oli varmaan joku oli peruttu, kun oli liian vähän osallistunut. Aivan, niin oli joo. Aivan. Nyt on pakko kysyä päivän tyhmä kysymys. Onko toi semmonen, kun pitää ton niin paikallaan, varmaan? Joo, tää näyttää, että tää kuvaa tässä videokameralla. Aivan. Katsoja uskois ollenkaan, että tää on. Aivan. Ja nyt kun tässä on nyt asetukset semmoset, että tässä on nyt vapaa liikkuvuus, että sitten toi liikkeet on vapaammat, eli tää on vähän niinku, miten se nyt on? Aivan. Nopeimmasta. Miten siinä on vähän niin eroja? No Englannissa kaikki, niin hän kääntää, mitä niistä kaikista tapahtuu sitten. Niin, aivan. Se on arvokas tommonen. No näet saa kyllä nyt tarjouksessa oli alle 100 kympillä, mutta 150 ihan tommoksi. Niin, aivan. Sen takia kuvassa aikakin rajoitettu 4 tuntiin, koska tällä ei pysty pidempään, kun tähän kuluttaa enemmän virtaa, mitä pystyy vastaanottamaan. Aivan. Se on puhelin ja tämä kimpa oli ihan täyteen ladattu. Niin, 4 tuntia.
tämä johtosysteemi vielä tämä tota vähän hidastaa tuota akun tippumista. Kaiken maailman sitä on. Mä oon tänne suoraan päästä vaan istumaan. Katsoo mitä sieltä saa. Lopputuloksia miehet 80 vuotta loukkarin heitto. Voittajien Suomen mestari on Aulis Savola. Lappajärven Veikko ja tuloksena 35-67. Toinen Jouni Tempu. Lahti Sport 34-34. Kolmas Tauno Tukkinen. Seura on Lohjan urheilija ja tuloksena 33-50. Neljäs Kaarlo Valasjärvi Helsingin kisaveikot 29-93. Viides Arne Haapala Laihian luja 29-70. Tulokset nyt tulostaululla. Lopputuloksia. Miehet 75 vuotta vauvarin heitto. Voittaja Timo Kopakkala. Seuraa Kiimingin urheilija ja tulossanään 35-35. Toinen Mauno Mikkonen. Kajaani Kipinä 30-31. Kolmas Raimo Pilteläinen. Leppävirran urheilija 27-74. Neljäs Veikko Silvola. Turun senioriurheilijat 24-74.
5. Olavi Toivokangas, Turun senioriurheilijat 23-58. 6. Carl Haaksson, IF Raasibori 23-05. 7. Tuomo Tilenius, Varsinais-Suomen veteraaniurheilijat 21-58. Tulokset tulostaulu. Sadan metrin alkuerät jatkuvat sarjalla miehen 65. Ensimmäinen erä, rata 3, Seppo Rehakka, Vammalan seudun voima. 4, Markku Rautasalo, Kangasniemen Kalske. 5, Jaakko Hanhinen, Jyväskylän kenttäurheilija. 6, Risto Aho, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija. Ja 7, Antti Rissanen, Hyvinkään seudun urheilija. Risto Aho, tämän ykköskerran voittoon. Sitten Markku Rautasalo kakkosena. Risto Aho, ykköskerran voittaja 14-16. Toinen Markku Rautasalo 15-06. Kolmas Seppo Rehakka 15-11, neljäs Jaakko Hanhinen 15-15 ja viides Antti Rissanen 16-66. Erien kaksi nopeinta siis loppukilpailuun ja loput radat täyteen aikojen perusteella. Kello 16.30 alkamassa Moukarin heittokilpailu sarjoissa miehen 30, miehen 35, miehen 40 ja miehen 45. 30-vuotiaiden miesten sarjassa heittävät Jussi Tukeva ja Olli Juvonen. Täällä järjestelmässä molempien seurana on Jaja, mutta Jussi Tukevan seura on Jalasjärven Jalas ja Olli Juvosen Janakkalan Jana. Jaja. Tämä oli tällainen knoppi meille kuuluttajille. Huomattiin katsoa manuaalissa, että mitä kaikkea ja oikein voi tarkoittaa urheiluseuroissa. 35-vuotiaissa miehissä Moukarin heitossa mukana Sami Koistinen, Tohmojärven urheilijat, Antti Pitkänen, Länsi-Uudenmaan urheilijat, Tuomas Mikkola, Alavieskan Kiri, Juha Saarisen, Jyväskylän kenttäurheilijat ja Jori Salminen, Forssan Salama. Moukarin heitto miehen 40 vuotta. Siinä mukana Mika Nikula, Espoon Tavio, Jussi Murtasaari, Kuopion Reikosen, Tomi Ratkanen, Harjalla työnä nurkki. Miehen 45 vuotta. Moukarin heitto Nikolassa mukana Esa Kapanjainen, Helsingin Kisaleijo, Sami Sileen, Vatan Sala, Teemu Jyppila, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija ja Henri Antari, Helsingin Kisaleijo.
Mie 65 vuotta 100 metriä alkuinen taksi. Rata 3 Markku Huikolan kuuton pinta, 4 3 Grand Muuramen yritys, 5 Heimo Elonen, Varsinais-Suomen veteraaniurheilija, 6 Pauli Ylilahti, Lapin Lukko ja 7 Ari Aakola, Helsingin kisareen. Heimo Elonen jarrutteli sen verran, että odotetaanpa tuloksia, että saadaan järjestys selville tuossa maan viivalla. Ari Aartola, erä nopein 14.71, Pauli Ylilahti toinen 14.76, kolmas Heimo Elonen 14.81, neljäs Markku Huikkola 15.100 ja viides Olavi Brand 15.21. Milloin tuota miehet 30 100 metriä? Onko siinä muutosta? Siis ei mitään muutoksia, mä tiedän vaan, että siis nythän tulee. Joo, mutta siis 30 mä itse siinä. Joo, no se tuu sille, että mä kekeen lämmitellä. Sehän on suoraan finaalina kello 19.25. Okei, tässä on aikaa sitten ihan hyvin. Juu, ei sulla mitään huolta kyllä. Joo, 19. Tuossa alkaa loppukilpailu. Juu, ja katsotaan, tässä katsotaan. Enää nämä muutamat. Tämä alkuperäinen kolme. Niistäkin joku saattaa jäädä pois. 85-vuotiaiden miesten ja 90-vuotiaiden miesten Lauri Helle, Perheen urheilija ja Leo Saarinen, Harjun urheilija 82. Thank you.
Harri Ruotari ei aivan tässä jarruttele niin paljon kuin äsken Särsä. Eimo Elonen, Esko Mälkönen, Serän kakkonen. Eli Harri Ruotari 13.05, Serän ykkönen, Esko Mälkönen, Lieksan Into kakkonen 13.92, kolmas Onni Kolehmainen, Helsingin poliisivoimalle 14.12. Neljäs Esa Pieliniemi 14.14 ja viides Gerhard Stenroos ja Trot 14.29. Mä en ole jos koskaan niin kova. Se on pitkä. Ja 60-tyset miehet pääsivät sitten myötätuuliin. Tuulilukema plussan puolella 0.9. Lopputuloksia miehet 50 vuotta ja moukari heitto. Voittaja Suomen mestari on Jari Matinolli. Tyrnävän tempaus ja tulos 50-56. Toinen Juha-Pekka Hirsimäki. Kuntopirka 46-66. Kolmas Petri Puhakainen. Pinkeroisen Terho 45-06. Neljäs Petri Satto. Ja taas on tänään Jaja, ja se on tällä kertaa Janakkalan Jana, 43-63. Viides, Juha Vuori. Porin urheiluveteraani, 39-18. Kuudes, Juhani Kangas. Lohijärven Kuohu, 38-34. Seitsemäs, Markku Hangela. Kiimingin urheilijat, 37-30. Kahdeksas, Kari Salonen. Turun senioriurheilijat, 36-77. Yhdeksäs, Timo Viikonen. Lappeenrannan urheilumiehet, 33-63. Miehet 60, 100 metriä alkuerä 2, rata 2, Jari Pantsar, Helsingin kisaveikot, 3, Markku Knuutila, Helsingin Jyry, 4, Juhani Ryynänen, Juuan urheilijat, 5, Esa Salminen, Helsingin kisaveikot, 6, Pauli Rantala, Helsingin poliisivoimailijat ja 7, Jouko Hassi, Oulun IFI-liikkuja. Salminen, Jouko Hassi katselevat vähän sivuille ja ovat kaksi ensimmäistä. Tässä Jari Pantsar erään kolmas. Tuuli Lukama plussa on 0.6. Esa Salminen voittaja 13.17, toinen Jouko Hassi 13.42, kolmas Jari Pantsar 13.74, neljäs Juhani Ryynänen 14.48, viides Markku Knuutila 14.75 ja kuudes Pauli Rantala 14.78. Eli miehet 60 sarjan 100 metrin loppukilpailussa. Kello 18.30.
10 juoksevat Harri Uotari Helsingin kisaveikot, Esa Salminen Helsingin kisaveikot, Jouko Hassi Oulun ikiliikkujan, Jari Pantsar Helsingin kisaveikot, Esko Mälkönen Lietsa Linko, Onni Kolemainen Helsingin poliisivoimailijat, Esa Pieniniemi Oulun ikiliikkujan ja Gerhard Stenroos Ian Troll. Thank you.
vastaan. Väli ohi. Elämäni ensimmäisen kerran otin käteen. Se on sama kuin mä. Korkeita korkoja jo ei. Riskit kasvaa. Oho, hyvä. On se iskussa, verkkarit päällä. No on mullakin tässä. Toi hieno harrastus. Tääkin laite, niin 150, mikä missä tää puhelinkin. Joo. Mutta ei tän kalliimpia tarvii olla, että saa ammattitaso. Ei niin, ei kyllä, tosi näin hyvä kuva tulee tuolta saa. Hyvä kuva, kyllä. Panoraamaa saa automaattisesti lautettua, että se on vähän ne leveä kuva. Se menee niin kuin automaattisesti, ottaa sitten niin kuin
aivan. Joo. Ne on nyt kyllä tuot takata. Ei ne tämmösi yhdessä nuoret. Sitten on vielä, jos on se GoPro-versio vielä tästä, niin sit sillä voi ihan oikein nopeeta. Niin. Pistää vaikka pyörään kiinni ja ajaa sillä alamäkeen täysillä, niin se niin, pysyy. Niinpä. Mm-hmm. Joo. Se on hauska leluna, mutta on vähän kallis. Ei, jos sille joka viikko kuvaa, niin eihän se mikä lelu ole silloin. No, mutta väliin kun näitäkin viikoittain, kun ulkoiluttaa, niin on tekemistä. Mulla on vielä moninkertainen, pitää ne urheilukamatkin saada tulemaan, että pitäisi saada kahdenlaiset välineet kulkea mukana. Aivan niin, juuri. Kilpailetkin jää. Täällä aikuisurheilun SM-kilpailuissa estekisoja on käyty ja tulokset on olleet oikein hyviä. Erityisesti oli ilo nähdä, miten 45-vuotisten miesten sarjassa kenttäurheilija 58 Tomi Kanto kellotti oikein energisen juoksun jälkeen hyvän ajan 10.48.79. Arto Elonen Lapin Salama seurasta juoksi sitten taas 2000 metrin esteissä kelpo ajan 9.47.08. Tällaisia pongauksia noista estejuoksuista. Moukarin kisathan on käyty ulkopuolella tämän varsinaisen Paavo Nurmi stadionin niin sanotulla yläkentällä ja siellä on ollut välillä oikeinkin rankka vesisade.
Kilpailijat ovat kuitenkin olleet sitä mieltä, että vaikka on ollut pieniä viivästyksiä, niin ihan hyvin on kisat saatu sielläkin suoritettua. Tuloksista erityisesti nostamme esiin Varsinais-Suomen veteraaniurheilijoiden eli järjestävän seuran Kirsti Viitasen. Hän voitti Moukarin 75-vuotiaissa naisissa erinomaisella tuloksella 33-27. Kirsti Viitanen on muuten tuttu urheiluruudusta, mutta hänestä oli hieno tähti urheiluruudussa kerralla samalla hyvää mainosta koko aikuisurheilulle. Kirsti täällä kisoissa kilpailee 11 lajissa. Kirsti Viitanen siis 75-vuotiaissa naisissa, mutta 85-vuotiaissa naisissa on Porin Tarmon Eila Mikola heittänyt moukaria melkein 22 metriä. Sitäkin sopii itse kukin miettiä. Hieno tulos. 55-vuotiaissa naisissa Lahtisportin Mirja Kokko heitti moukaria runsaan 45 metriä ja tuossa sarjassahan se moukari on 3 kilon painoinen. Hetken kuluttua lisää moukarituloksia, niitä tuolla kisatoimistossa naputellaan koneelle. Kirsti Viitanen siis ilmoittaa tullut 11 eri lajiin näissä Aikuisurheiluliiton Suomen mestaruuskilpailuissa. Minä tuossa männä viikolla selasin vähän.